Ennen kuin me aloitetaan tää video, mä halusin taas kiittää mun superkiittäjiä, super thanksers. Ensimmäisenä Chiang Wang. Kiitos tosi paljon sun superthanksista. Eiks tää nimi on myös yksi kiinalainen tennispelaaja? Ja sit kiitos myös Catherineille. Kiitos tosi paljon, että sä oot ollut kauhean mukava myös Instagramissa ja että tuet mun kanavaa. Ja sit viimeisenä halusin kiittää Lupausta. Eli kiitos Lupaus tosi paljon tuestasi. Lupaus actually means a promise in Finnish, so that's what that username means. Moi kaikki! Tänään tultiin tänne lagooniin kattoo, kun mun sisko kokeilee flyboardingia. Sydneykin tuli kattoo. Moi Sydney! Joo, lagooni on siis tuolla. Se on tällä Espoon Keilaniemessä. Ja siis tää on niinku ulkovesipuisto. Niin tuolla on toi ulkovesipuistoalue, missä on noita vesiesteitä ja niissä voi kiipeillä ja hyppäillä ja kaikenlaista. Ja sit siellä on myös melontaa, siellä voi uida, saunoa. Hihi. Siellä on myös flyboardingia. Sit siellä on myös wakeboardingia ja suplautailua. Niin kesäisin tää on tosi kiva paikka tulla tekee erilaisia ulkovesiaktiviteetteja. Mut joo, se on tommosella pienellä laiturilla. Mä voin laittaa tänne videoita, kun mä oon vähän kaukana nyt, kun koirat ei pysty mennä ihan sinne laiturille. Niin me tultiin Sydneyn kanssa kattoo, miten mun siskolle käy. Se on oikeastaan 100 € 20 minuuttia toi flyboarding, mut mun siskolla yleensä Suomessa on, jos on töissä täällä, niin saa semmosen joku e-passi tai urheiluseteli. Ja sitten sinne, jos on työpaikassa, niin yleensä ne sitten joka kuukausi laittaa sinne vähän rahaa, niin sitten niitä pystyy sitten käyttämään erilaisissa urheilujutuissa tai sitten kulttuurijutuissa. Niin mun siskolla on nyt rahaa siinä, niin sen takia se halusi tulla kokeilemaan tätä kallista, tosi kallista urheilua. Joo. Joo, eli tää on lagooni. Tuolla menee yksi wakeboardaaja. Finglish. Se vesi on, jos tulee kesän loppupuolella, niin on aika lämmintä. Et suosittelisin menemään. Sydney! Ei kiinnosta.
Oh Sydney, what is it? Who's there? Olisi kiva, kun säkin lentäisit tolleen plats naamaa ja heillä veteen. Hyvä. Ei ois kuulu.